No niin, Mikko Kuningas, Santeri Hostikka. Molemmat löytyy nyt tästä alle 21-vuotiaiden maajoukkueesta, joka lähtee nyt sitten kohti uutta EM-karsintaa. Millaisin fiiliksin jätkät ootte nyt, kun nimi paperista löytyy? No, hyvät fiilikset, että just joukkojen kanssa on mennyt hyvin ja tämä kausi on sille ollut ihan hyvän tuntunen, niin nyt on sitten palkinto tälle, että on nimetty joukkueeseen, niin tosi hyvät fiilikset. Mitäs Santtu? Joo, totta kai hieno päästään pelaamaan joukkueeseen ja pukea paita päälle ja niin, FCL:n kausi mennyt hyvin ja toivottavasti jatkuu nyt myös maajoukkojen mukana, hyvä vire, että jatkuu myös hyvät otteet siellä maajoukkojen kentällä. No mitä sanoisit oikeastaan tästä joukkueesta? Paljon veikkausliigapelaajia, aika paljon pelaajia, ketä vastaan olette pelannut myös tällä kaudella. Millainen ryhmä Suomella on kasassa? No tosi hyviä pelaajia on kaikki, että nyt mitä aiemmat tapahtuvat, niin sille tutut nimet sieltä aiemmista tapahtumista ja tosi hyvin on mennyt pelit ja noin kaikki tapahtumat, niin tosi luottavaisin mielin kyllä lähdetään noihin karsintoihin, että varmasti haetaan hyvät tulokset sieltä. Mites Santtu, varmasti aika mukavaa päästä tässä omalla kotistadionilla kuitenkin avaamaan sitten EM-karsinat Färsaariin vastaan. Joo, totta kai kiva, että pääsee kotikentällä niin sanotusti pelaa, että on tullut tutuksi ja kiva, että Lahdessa avataan nämä kisat, niin mikä siinä? Millaista etu se hei jätkät tuo ainakin teidän pelaamiseen? No kyllä mä uskon, että tuossa kun muutama treenitkin on jo vedetty, niin ei tule kenttämestareita tuolla kentällä kyllä tosi loistavassa kunnossa ja sitten se fiilis varmasti, kun kotiyleisö ja nimenomaan se on jokaiselle kotiyleisö, mutta sitten vielä varmasti paljon lahtelaisia ja paljon tuttuja, niin totta kai se tuo sitten huikean pelimoodin siihen päälle. Mitäs nyt sitten? Kaikki putket päättyy aikanaan. Seinäjoella nyt tuli se tappio ensimmäinen 15 peliin, mutta mitäs te oikein sanoisitte nyt sitten loppukausi ja mitalitaistu jatkoon? No ei se auta muu, kun koittaa saa uusi putki tässä vielä käyntiin. Että ei ehkä 15 ottelun mittaista, mutta toivottavasti nyt loppukauden pelit saadaan hoidettu silleen, että ollaan mahdollisimman korkealla sitten vielä sarjataulukossa. Niin seuraavaksi vastassa PS Kemi täällä kotona, niin siinä on sitten seuraava mahdollisuus palata voittokantaan. Joo, totta kai lähdetään taas hakemaan 3 pistettä ja ei oleteta mitään ja palataan hyvä oma peli niin koko loppukausi, niin uskon, että ollaan korkealla ja otetaan jonkunnäköinen mitali sieltä.